Jos sä oot haaveillut, että sä tekisit töitä ulkomailla oman firman kanssa, niin mä ajattelin ennen, että ulkomaille myyminen olisi tosi kaukasta ja vaikeeta, mutta nyt mä oon huomannut, että se voi olla jopa helpompaa, mitä täällä kotimaassa. Ja nopeasti vielä pohjustuksena, mä oon ohjaaja ja tuottaja, me tehdään valo- ja videokuvauksia erilaisille yrityksille. Ja mä oon työskennellyt sekä myynyt meitä näihin eri maihin. Meidän ihan ensimmäinen ulkomaan keikka tapahtui vuonna 2025 tammikuussa. Me oltiin yhtiökumppanin kanssa lomalla siellä ja mä möin tämmöisen todella pienen kuvauksen tällaiselle Airbnb-asuntoja omistavalle yksityishenkilölle. Nopeasti sen reissun jälkeen mä aloin myymään sitten meidän sen aikaisella todella huonolla portfoliolla sitten eurooppalaisille asiakkaille lisää. Ja vuonna 2025 kesällä tehtiin sitten 11 maahan semmoinen pidempi roadtrippi, jossa tehtiin 9 asiakastyötä. Kokonaisuudessaan Euroopan reissu oli tosi siisti ja raskas, mutta se osoitti meille selkeästi 3 eri asiaa. Ykkönen, Euroopassa on ihan tolkuttomasti enemmän mahdollisuuksia yrittäjille mitä Suomessa. Kakkosjuttu, suomalaisuutta ja meitä suomalaisia arvostetaan Euroopassa tosi paljon ja se teki myymisestä myös tietyllä tavalla helpompaa. Nice. Ja kolmas juttu, eli ehkä kaikista tärkein, eka kerta näihin ulkomaan hommiin on aina kaikista vaikein. Se vaatii paljon, että pystyt tekemään luottamussuhteita ulkomaalaisiin asiakkaisiin, varsinkin kun puhutaan eri kieltä, kulttuurierot, ymmärrysasioista ja kaikista tällaisesta, mutta sitten kun sen luottamuksen saa aikaiseksi, niin mäkin uskon, että me tullaan kuvaamaan ulkomailla myös tulevaisuudessa enemmän. Ja vielä lopuksi, jos sä oot haaveillut, että sä tekisit töitä ulkomailla oman firman kanssa, niin kerro kommenteissa, mitä sä tekisit ja missä.